No niin, täällä me ollaan hiihtämässä. On joulukuun viimeinen päivä, eli uuden vuoden aatto. Eli hyvää uutta vuotta kaikille. Tulevaa uutta vuotta. Toivottavasti vähintään yhtä hyvää, mutta mielellään parempaa. Vähemmän auto- ja konerikkoja kuin tänä vuonna. Niin, sekin voisi olla, juu. Kaikki autot hajosi ja Joo. traktorin lämmitys hajosi ja mitä kaikkea. Joo, näin on. Semmoista se on aina. Kone on kone. Kaikkea sitä sattuu. Onneksi on hyvä keli. 18 oli pakkasta nyt kun lähdettiin hiihtämään ja mulla on aluspaita, välipaita ja villapaita päällä. Ja kuuma on. Ja ihan vaan pivoa päässä. Mirja, mitä sulla on vähän enemmän? Joo, sulla on aina kuuma. Aina kun lähdetään jonnekin, sulla on heti kuuma. Mulla on huonompi verenkierto ilmeisesti. Niin, en tiedä. Minä kun on paikallaan, niin tulee vilu, mutta kun liikun, niin aina tulee kuuma. Olisiko se huono kunto? Mutta se on hyvä, kun lähtee hiihtämään. Silloin pitää ollakin vähän vilu, koska sitten kun on vähän aikaa hiihtänyt, niin sittenhän tulee lämmin. Muuten tulisi liian kuuma. Jos lähdet hiihtää tuonne tai tekee mitä tahansa ja on jo lämmin tai jopa kuuma lähtiessä, niin kuolemahan sitten tulee, kun sitä saa lämpöhalvauksen. Ei se, niin kuin Mirja sanoo, pikku vilu pitää olla, niin joutuu vähän hyppimään ja liikkumaan, kun menee ulos, niin sitten on sopiva vaatetus ja tulee hyvä, kun lähtee liikkeelle. Ja riippuu tietenkin hiihtovauhdistakin. Mehän nyt ei hiihdetä mitään kovaa vauhtia. Tämä on tämmöistä sunnuntai-hiihtoa. Niin. 5 kilometriä täällä mettäsuksilla ja tosi Mirjalla on tänään latusukset, mutta mulla on mettäsukset. Eli tämä on tämmöinen 5 kilometrin lenkki, mitä me hiihdetään nyt tällä hetkellä. No eli kapeella olen tänään liikkeellä. Ja kyllähän se tuntuu oudolta noiden levetten OAC-suksien jälkeen, kun laittaa nämä. Mutta äkkiähän siihen taas sitten tottuu. No niin, me jatketaan matkaa. Villapaita, minkä aloitin kutomisen siinä, oliko se 1. päivä joulukuuta, alkaa olla nyt näin pitkällä. Ja nyt ollaan tuolla kauluksessa. Ja nyt pitäisi päättää, minkälaisen kauluksen tekee ja millä värillä. Et ehkä teen sen valkoisella tai harmaalla. Sitä täytyy nyt miettiä. Ja tietenkin tuo kauluksen koko pitää nyt, että kuinka suppean siitä haluaa. Mutta tänään on viimeinen päivä joulukuuta. Eli kuukauden päivät tässä on mennyt. En ole joka päivä kutonut ja aina silloin tällä. Mutta aika mukavasti on mennyt. Mutta ainahan sitä joutuu purkaamaan. Se ei ole mikään käsityö, jos ei vähän pidä purkaa. Ainakin minulla. Vuoden 1. päivä ja päivitetäänpä nyt vähän, että missä mennään kutomani villapaidan kanssa. Tässä on nyt sitten tuo pääntie. Siitä tuli tämmönen kaksinkertainen. Tämmönen on tehty aika moneen ja semmoisella joustavalla päättelyllä tehnyt, että tämä ei kiristä mitenkään. Että siitä tulee näin ryhdikäs ja hyvä. Sitten toin nuo kainalosilmukoiden päättelyt. Ja tämä oppinut vasta ihan nyt 2 vuoden sisällä, mitenkä niistä saadaan tommoset siistit ja joustavat. Ja tämä on Annika Konttaniemen YouTube-ohjeen mukaan, että laitan vaikka linkin tohon, jos jotain kiinnostaa. Seuraavaksi on sitten täältä nurjalta puolelta näiden lankojen päättelyt. Tässä mallissa ei nyt niin kauheasti tullut näitä päättelyitä aika hyvin. Ja sain kuljetettua lankoja aika hyvin ja sidottua tuonne kuvion mukaan sitten. Ja nyt on sen oppinut, että niin kuin tuon helman ja sitten hihansuiden päättelyt, niin teen aina heti saman tien sitten
Niin muuten se on ihan epätoivoiselta tuntuu välillä, kun on niin paljon pääteltävää. Se ei ole ehkä sitä hauskinta hommaa tässä. Mutta nämä kun sitten on tehty, niin sittenhän se alkaa olla valmis. Ja kuitenkin laitan sen vielä sitten pesuun, eli etikkaveteen ja vähän sitä muotoilen siinä. Voin laittaa sitten myöhemmin lopputuloksesta kanssa kuvia. Nyt on vihdoinkin kanojen munintatauko ohi. Ja nyt saadaan semmonen 4-5 munaa päivässä. Tosi ihanaa. Kyllä ne maistuu niin hyvältä. Mehän syödään paljon esimerkiksi aamiaisella keitettyjä kananmunia. Keitetään yleensä semmoinen 2 minuuttia. Ja ne on ihan mahtavan makuisia. Ja mä käytän sitten omaa tekemään yrttimaustetta siinä vielä päällä. Ja nyt kun oli semmosia viikkoja monta tässä, ettei tullut kuin muutama muna viikossa, niin jouduttiin ostamaan kaupasta munia ja tämmöinen vapaan kananmunat, niin ei niitä pystynyt syömään. Että ruoanlaittoon niitä käytiin, mutta ei niitä keittää kannattanut, eikä oikeastaan paistaakaan. Luomumunia pystyi kyllä paremmin, mutta ei kyllä mikään voita näitä omien kanojen munia. Että kyllä ne on ihan eri luokkaa. Ihanaa. Mikä siitä on mennyt? Kyllä kai se on minkki. Tai näet, jommin kummin. Meikö vähän eteenpäin? Niin. Se on vaikea noista sanoa. Mutta nämä on nyt kyllä nyt aika tuoreet jäljet. On ne kyllä tuoreet. Tai jäniksen jäljet on kyllä vähentynyt aika paljon. On, täällä on kettuja on paljon, vaikka niitä paljon metsästetään, mutta kettuja on tosi paljon. Ja sitten täällä oli ilveskin kuulemma ollut liikenteessä, niin ilveshän metsästää jäniksiä talvella. Mm. Oliko se hieno nähdä semmoinen ilves joskus? Joo, ilvestä en ole nähnyt. Karhun olen nähnyt ja suden olen nähnyt, mutta ilvestä en ole nähnyt. Ja ahmaakaan en ole myös nähnyt. Niin. Se on tosi... No se on harvinaista, kuka No, näkisi. se on harvinaista. Niin. On ilveskin aika harvinaista. Niin. Joo, jatketaan. Joo. Hiihtoa. Mitä sä touhuut? Mä otan täältä potkukelkan esille. Autot meni rikki, niin pitää ottaa potkukelkka, että pääsee postilaatikolle. Eihän meillä ole kuin kilometri postilaatikolla, niin sehän on potkukelkan helppo homma mennä. Saatiin Henteltä tämmönen hieno potkukelkka. Kiitos Hente. Nyt lähdetään testaamaan, miten tää pelittää. Miten kulki? Ihan kohtalaisesti. Mutta se on vähän nihkeätänä jäänyt alus. Ennen kuin taas jalakset mukautuu tähän pakkaseen. Joo. Mut ihan hyvin. Tää on hyvä isoja paketteja postilaatikkoon, niin saa ne täällä tuotua. Mm-hmm.
parta. Joo, se on. Pakkanen on vähän kiristynyt tässä sen aikaa, kun ollaan oltu hiihtämässä. Oliko se 18, kun lähdettiin, että nyt on ehkä 20 tai yli, niin kyllähän se sen verran hengitys lämmittää ilmaa, että parta jäätyy, mutta eihän leuka jäädy. Mutta hyvä luisto oli. Ihan hyvä. Nyt vaan sauna päälle ja saunaan. Saunaan! Eli hyvää uutta vuotta kaikille. Tulevaa uutta vuotta. Toivottavasti vähintään yhtä hyvää, mutta mielellään parempaa. And so, the same in English. Happy New Year to everyone.